Wake up. Welcome back. Let's check out Speed Show. Newspaper review, a drinking glass. Let's check this out. Ai niin pojat, hei. Ootteko muuten koskaan nähnyt semmoista lasia, jossa niin kuin tässä lasissa on tämä pohja, on niin kuin ylempänä kuin lasin pinta, ja lisäksi tämä lasi voidaan imeä yläkautta alakautta tyhjäksi. Että mitä? Nythän se poika puhuu ihan pehmosia. Etteikö pohja on korkeammalla kuin lasin pinta? Niin just, joo. Ja sitten se voidaan yläkautta alakautta imeä tyhjäksi. Enpä se on moista ennen kuullut. Meille syöttää pajun köy. Ei, ihan totta. Älä. Et sä nähnyt ennen semmoista. No nyt kuule sekä näit että kuulet. Katopas, se lasi on kato tämmönen näin. Kato, tässä on tämä lasin pohja, se kiertää täältä näin. Just imagine what you're pohja tulee ylös täältä ja se on korkeammalla kuin lasin pinta. Sitten se voidaan yläkautta alakautta imeä niin kuin tyhjäksi näin. No onpa aika ihmeellinen hökötys. Mm. No niinpä se on. Eihän tommoista voi olla olemassakaan. Kyllä on niin kuin näet, ala imeä vaan. No mutta eihän tässä ole mitään imemistä. No harjoittele. No niin, hyvät katsojat, sillä aikaa kun Simo imee. Niin tuota, sä oot tuohon virheitä viisaammalleksi. No? Tämän takia poikki panna. Mitä piti sanoa? Niin, semmoista, että niin. Eräs nainen lähetti meille kirjeen. Sellaisen kirjeen, jossa puhuttiin erästä sketsistä, mikä meillä oli tässä viime vuoden puolella. Tässä sketsissä puhuttiin naisen logiikasta ja tässä sketsissä nainen väitti, että mikäli tämän miehen puheet pitää paikkansa, niin tämän miehen toinen jalka ei tule koskaan ajoissa kotiin. No tämä nainen kirjoitti, että hänen miehensä on paljon ihmeellisempi. Hänen miehensä kumpikaan jalka ei tule koskaan ajoissa kotiin. Että terveisiä vaan sinne Isukille. Greetings to your daddy. Oh my god. This was absolutely beautiful and I really enjoyed the watch. I hope you guys did as well. Thank you so much for always sticking around with me, right? I'll see you guys in my next video.